Mä pistän takas ton rekin päälle. Miksi se sammu? Kyllä se kuvasi äsken. Ei kuvannut, sinne ei ole rekkiä päällä enää. Vedetään tää nyt loppuun, se kello pyörii tosta taustalle edelleen. Vittu enkevä. Miten se voi muka sammua? Marko, olis joku puolelle. Mitä? Yksinä joku 3. Häh? Yksinä joku 3. Mitä 13 minsaa? Kato, siinä oli joku 3 minsaa se. Missä se oli? En mä tiedä minkä. Sitä täytyy nyt seurata vähän tarkemmin. Jos tää nyt homma kusee tähän. 20 sekuntia aikaa. Tää on tätä tekniikan ihan meininki. Ja tuu sieltä toisesta päästä. 5, 3, 2, 1 ja mono. Seitsemän. Nyt sä oot minuutin tehnyt. 2 minuuttia. 3 minuuttia. Joo. Viitit sä Sanna tulla kattoo tuota arkea, on taas vittu kammu. Saadaan ainakin molemmista osuuksista kuvalla. Sieltä korkea käsi toi. 5,5. Kaksi jälleen vielä. Ei täällä ole niinku mitään. Paljon on mennyt. No ei mulla sitä kokonaisaikaa, mut... Eiks 29 alkanut? Uudempaa ja vähän vai? Mä haluan kokeilla tää 6-5 vielä kerran. 10,6. Ei saa. Toivon vielä aikaa 32. Joo, 4 jälleen. Mä aloitan 30. Joo. Ei jaksa. Hyvä oo. No mut onneksi Hyvä. meni kyllä ihan päin. Loistavaa. Ei pysty.